Heart Like a Grave tuli ulos 2019 vähän erilaiseen maailmaan. Että millaisilla ajatuksilla ja mistä lähtökohdista lähditte tätä uutta Anno 1696 levyä tekemään? No joo, siis tässä on kaiken näköistä kerennyt välissä tapahtua ja edellinen levy tuli sillä tavalla vähän ehkä surullisten tähtien alla, että sinne kerettiin jonkun verran tekemään keikkoja, mutta siinä oli esimerkiksi niin kuin, oli tämmöinen loppuun myyty Irving Plaza New Yorkissa, minnekin jätket kerkesi lentää, mutta sitten laitettiin kaikki säppiin, kun koronavirus iski ja sitten tultiin samantien takaisin, niin kuin koko jenkkirundi alkoi. Eli se vähän niin kuin ehkä jäi kesken se viime levyn promorundikin. Toki kerettiin tehdä keikkoja ja rundeja sen levyn tiimoilta, mutta ei ihan niin kuin sitä täyttä kiertoa. Ja sitten se mentiin vähän sellaisella tavalla, että kuka on oikein ymmärtänyt, että kuinka kauan tässä kestää. Ja kaikki oli vähän ilmassa ja alkohan varmaan toimi silleen, että oli yleensä ihmiset tykkäsi ottaa vähän sen aikaa irti tästä oravan pyörästä, mutta sitten jonkun ajan päästään sitten alkoi mietittää, että tuleeko tästä nyt enää niin kuin mitään, onko tämä niin kuin järkevä ammatti, voinko me kiertää ja mitä tässä tapahtuu. Kaikista tämmöistä aallonharjalta aallon pohjalle ja näin. Ja jonkun ajan päästä sinne kuitenkin sitten, niin kuin, että no aletaan kuitenkin vääntämään musiikkia ja kautta, että milloin se kannattaa laittaa ulos ja näin poispäin. Ja, että niin kuin, se oli ihan hyvä ratkaisu, että pysyi niin kuin omakin järki ja semmoinen niin kuin motivaatio yllä siinä. Ja sitten tavallaan niin kuin jotain biisejä oli valmiina jo ennen kuin tähän niin kuin sulkeuduttiin pandemia maailmaan ja myös niin kuin tätä tarinakonseptia oli niillä väläytellyt jo ennen tätä niin kuin tämmöistä vähän breikkiä. Ja sitten sitten alettiin vähän niin kuin miettimään vääntämään materiaalia tahoillamme ja meillä tuli niin kuin paljon kaiken näköistä. Skaala oli taas laaja, että sieltä sitten päätettiin, että no tehdään tämmöinen vähän kevyempi EP tässä välityöksi tavallaan, että oli niin paljon sen tyyppistä kamaa, että tämä voisi olla tämmöinen hauska juttu tässä vaiheessa laittaa ulos ja katsoa, että päästäänkö me rundaamaan sen tiimolta ja jotain sinne keikkoja tehtiin, mutta ei vielä varsinaisesti ollut maailma valmis musiikin avautumiselle. Ja sitten niistä loppukamasta, mitä meillä oli kertynyt ja kirjoitettiin lisää ja siitä sitten niin kuin tavallaan tuli musiikillinen kertomus tälle uudelle levylle. Ja sitten olisiko meillä ollut, olisiko Niilo 2021 syksyllä, muistaakseni oli ensimmäinen versio novellista valmis kanssa, minkä lähetti muille, että luettiin sitä tarinaa. Ja siinä alettiin sitten miettimään, että mitäs matskua meillä on ja miten nämä niin kuin biisit voisi sopia mihinkin kohtaan draaman kaarta ja näin poispäin. Ja sitten silti tuli vielä sävellettyä kamaa ja käytiin sitten loppuun asti, niin kuin mietittiin, että mitkä näistä voisi olla hyviä sen tarinan puolesta, hyvä sellainen kokonaisuus. Ja siinäkin päässä vielä oli 11 biisiä jäljellä siinä, ja, jotka kellotti melkein 1,5 tuntia, että eihän tätä niin kuin kukaan jaksa kuunnella tällaisena. Että sitten niin kuin tuli tämä idea, että pitäisikö tehdä tupla LP, tehdäänkö EP, ja sitten vaan mitä tässä tehdään, vaan jätetäänkö kaikki vaan pois jonnekin tulevaisuuteen. Ja sitten päätettiin, että ne on kuitenkin tässä sessiossa nyt kirjoitettu, ne olisi tavallaan kiva saada nyt pois myös tästä, ja sitten on pöytä taas puhistettu seuraavaan levyä varten. Ja sitten tämä EP-idea oli semmoinen, minkä levyyhtiö kanssa niin kuin osti, ja olivat sitä mieltä, että hyvä juttu, ja sitten se saa laitettua erikoisbonukselle ja tehtyä vähän tämmöistä erinäköistä pakettia. Eli siinä niinku tavallaan oli niinku ehkä semmoisen niinku tämmöinen niinku peruspiirteissä tämä niinku tämmöinen tarina, miten tämä levy niinku sai muotonsa tässä viimeisen 3 vuoden aikana. Sanoitkin, niin tarina perustui Seväsen novelliin, niin millaista oli työstää musiikkia niinku täältä pohjalta? Teittekö jotain täysin uudella tavalla tässä? Niin. Ehkä siinä oli semmoinen, niin kuin, mä sanoisin, että ehkä semmoinen, niin kuin, meillä oli se yleiskuva siitä tarinasta ja semmoinen niin kuin moodi, joka nyt ehkä nyt ei ollut sillä tavalla niin paljon ehkä eroa sitä muusta säveltämistä, mutta ehkä siinä oli vähän semmoinen synkempiä sävyjä ja sinne tuli jotain niin kuin vähän ehkä enemmän tämmöistä niin kuin black metal-vivahteistakin juttua ja sillä tavalla, että mietittiin sitä vähän semmoisen ehkä rankemman ilmaisun puolelta.
vaikka toki uudelta levyltä löytyy taas niin kuin hyvinkin herkistelystä, kaikki raskaampaa, että skaala on taas niin kuin iso. Mutta että ehkä se oli semmoinen niin kuin yleinen tunnelma ja fiilis, että tämmöinen musiikki, joka sopisi tällaisen kontekstiin. Niilo sitten otti enemmän sen roolin, että mietti sitten sanotuksellisesti, että mitenkä, okei, tässä tarkoittaisi vähän aggressiivisempaa tunnelmaa, niin tähän sopisi tämmöinen aggressiivisempi kappale ja näin poispäin. Ja teki tavallaan lyriikat eri kohtiin sitä tarinaa sitten vähän niin kuin biisien mukaan. Ja olihan semmoinen vähän semmoinen haastava palapeli tavallaan miettiä, että mennäänkö musiikki, kuinka paljon mennään musiikin ja tarinaehoilla ja miten me niin kuin tavallaan päätetään, että mikä menee ensin milloinkin ja miten se kaikki niin kuin sopii yhteen. Että se oli semmoista vähän semmoista sovittelua ja varsinkin sitten niin kuin lopussa, että miten musiikillisesti toimii tavallaan biisit yhteen levykokonaisuutena ja toimiksi samantien myös sen tarinan mukaan niin kuin ne kaikki palaset ja näin poispäin. Ja tietyllä tavalla ehkä jonkun verran joutui kompromisseja tekemään siinä, mutta sitten mietittiin kanssa, että tämä voi nähdä tämmöisenä Dave Lynch-henkisenä tarinana, että kaikki ei tarvitse olla välttämättä aina pisteestä A pisteeseen B, tämmöistä lineaarista ja kronologista siirtymää, että sitten annettiin tätä tämmöistä taiteellista vapautta, että ei tarvitse kaikkia yksittäisiä detaaleja miettiä ihan niin tarkkaan aina. Levy on valmis, niin miten sun näkökulmasta niin tämä uusi levy vertautuu Insomniumin aikaisempaan tuotantoon? No, kyllä se mun mielestä niin kuin jatkaa aika hyvin sitä linjaa tavallaan, mitä ollaan tehty aiemminkin. Ehkä just tällä tavalla semmoista musiikin suhteen semmoista diversiteetti, niin kuin paletti tavallaan laajenee ja ilmaisu niin kuin laajenee koko aika. Että kyllä se niin kuin on taas niin kuin koeteltu erilaisia R-rajoja tietyssä mielessä. Ja ehkä se semmoinen niin kuin tietyllä tavalla soundaa erilaiselta, mutta soundaa samalta. Että tietyllä tavalla me niin kuin, ollaan vähän niin kuin kehitetty sitä omaa tyyliä, mutta ei tehty mitään niin kuin hirveän valtavia harppauksia kuitenkaan niin kuin tietoisesti. Että ei ole semmoista ajatusta, että meidän pitäisi pyörää niin kuin keksiä uudelleen musiikkia tehdä, mutta että sitten tavallaan joku verran pitää jotain uutta löytää, että se pysyy aina mielenkiintoisena kaikille itsetekijöilleen. Ehkä tavallaan se tarina onnistui tosi hyvin, visuaalinen ilme onnistui myös tosi hyvin taiteilijan puolesta, ja ehkä se kokonaisuutena tämä niin kuin on tosi, tosi hieno paketti, mistä on tyytyväinen. Soundit on myös vähän erilaiset, että käytettiin nyt eri tyyppiä sitten kanssa, mietittiin, että no, yritän tehdä vähän arjoa. Joskus on helppo jäädä tavallaan siihen tuttuun kaavaan ja toistaa semmoista asiaa, missä ei mitään niin kuin, tavallaan vialla, mutta mikä tavallaan ei tarjosta mitään yllätyksellisyyttä, että osittain niin kuin, työskentelin vielä saman niin kuin Teemu Aallon kanssa, joka kanssa nauttu parit viimeistä levyä, kolme levyä, niin hän nautti niin kuin, niillä on vokaaleita ja passoja vielä Kotkassa, ja kävimme jotain akkareitakin nauttamassa siellä. Sitten oli tämä Jamie Gonzalez, joka on tehnyt paras ostia ja sun muita bändejä, niin hän niin kuin nautti rummut Suomessa ja oli sitten niin kuin tuottamassa kitarasoundia ja tällaista meidän kanssa. Kitara nautti sitten itse, mutta hän oli sitten semmoinen niin kuin miksaus, semmoinen erilainen niin kuin äänivisio siinä, että rumpuja ei paljon niin kuin replaceattu, sound replaceattu, ja oli enemmän semmoinen tavallaan, että on siellä niin kuin varmasti kaikissa on niin editointeja tehty, mutta tietyllä tavalla yritetty, että ehkä soundi pitää vähän luonnollisempana, mitä se nyt tämmöisessä nykymodernissa metallissa on. Ei se kovin luonnollista ole, mutta kuitenkin ei se jollain tasolla sinne päin on tehty ratkaisuja, jotka ei ole ihan samasta sample-paketista vedetty. Jos sä haluaisit nostaa yhden biisin tuolta levyltä, ehkä The Witch Hunter ja Lilianin ulkopuolelta, niin mikä biisi se olisi? Kyllä mä tykkään Rapidsista niin tuosta viimeistä biisistä aika paljon, ja siinä on semmoinen erilainen meininki taas. Ja tykkään myös avausbiisistä tosi paljon. Kummassakin sopivat erittäin hyvin niin kuin näihin rooleihin. Tunnelman luoja ja tämmöinen kasvattelu, ja sitten lopussa on semmoista hypnoottisuutta ja vähän synkemmää tunnelmointia. Kummatkin on Markus Vanhalan tekemiä erinomaisia biisejä. Ja ehkä semmoisia, mitkä tuli kanssa tässä niin aika loppuvaiheella sitten loppupeleissä kasaan levylle, niin ne on omassa korossa vielä myös tuoremman kuuluisia, niin ne yleensä on semmoiset biisit, mistä
sitten niin sattuu pitämään enemmän. Tuossa on pari julkkarikeikkaa tulossa Tavastialla ja sitten sitä Pohjois-Amerikan kiertuetta, niin millaisia live-biisejä uuden levyn kappaletta sun näkökulmasta? Sen aika näyttää ehkä tässä vaiheessa, että kyllä me niinku kaikkia biisejä rennataan studiota varten tai laitetaan ja sävelletään biisejä, niin kyllä niistä käydään reineissä soittamassa kaikkia jossain muotoa, ja yleensä se on semmoinen kanssa vähän semmoinen litmustesti, että jos se biisi toimii sillä reenikämpällä tavallaan yksinkertaisempana riisuttuna versiona, niin se yleensä toimii levyllä, ja niin kuin kaikki biisit livenä toimii ihan ehdottomasti. Mutta katsotaan sitten, että tuleeko semmoista, että soitetaan jopa kaikki biisit jossain keikalla läpi, vai onko sitten semmoinen tilanne, että jotkut sieltä jää elämään, että jotain uusia biisejä on otettu jo sinkkubiisejä setteihin mukaan, että saa vähän uutta soiteltavaa sinne kanssa. Ja aika näyttää, mutta kaikki tavallaan niin kuin kyllä livenä pystyy toteuttamaan ja toimii omalla tavallaan. Että sen näkee sitten, että mitkä sinne jää setteihin pyörimään ja mitä yleisö haluaa niin sanotusti. Tuossa aluksi sanoitte, että siinä korona-aikaan tuli jo mietitty, että onko tässä ammatissa mitään järkeä, mutta Insomnium on jo komeasti ylittänyt sen neljännesvuosisadan rajapyykin, niin millaisia ajatuksia ja tunteita se herättää? No kyllähän tässä niin moni asia niin muistuttaa siitä omasta vanhemmista ja iästä koko ajan. En mä tiedä, se on hieno saavutus tavallaan. Se on, ja sillä tavalla, että me kuitenkin ollaan vielä puheenväleissä ja tehdään musiikkia ja ollaan vielä niin kuin mahdotaan samaan huoneeseen ja muuta, että niin kuin tämmöinen bändikin, niin se on tietyllä tavalla semmoinen moneen ihmisen parisuhde, jossa niin kuin pitäisi jonkunlainen balanssi löytää kommunikaatio ja kaikkea, ja sitten semmoinen, että pystytään pitämään semmoinen motivaatio ja into yllä ja tehdään yhteiseen hiileen asioita, niin ei se ole mikään semmoinen itsestäänselvyys. Kyllä kaikki tietää myös varmasti omasta elämästä, että niin kuin kaikki kaverit, mutta ei siellä säily välttämättä edes tämmöisiä aikoja, että osa tavallaan vähän hiippuu tai osa menee ihan ristiin, ja osa on taas semmoisia, jotka on sitten semmoisia todella hyviä ja niin koskaan muutu. Että siinä mielessä nostan hattua meille, että ollaan tähän asti päästy ja vielä tehdä musiikkia ja tavallaan tykätään ja nautitella siitä, ja siinä on niin kuin tämmöistä intoa vielä näinkin monen vuoden jälkeen.